kokenut silloin, kun on jouduttu lähtemään evakkotaipaleelle vanhasta Valamosta, siirrytty ensiksi Keski-Suomeen ja sieltä sitten tänne, niin kyllähän se epävarmuuden aika, jota me tällä hetkellä elämme, niin on kuitenkin aika maltillista ja vaatimatonta verrattuna esimerkiksi niihin epävarmuuden aikoihin, mitä koettiin sotien. Mutta enemmän tätä epävarmuutta nyt on ollut kuin viime vuosina on koettu. Ja voi sanoa, että jos yrittäjän näkökulmasta tätä tilannetta katsoo, niin tämä epäselvä viestintä, jota viime aikoina on saatu todistaa, niin on kyllä lisännyt tätä epävarmuutta. Että on aika kohtuuton tilanne yrittäjän näkökulmasta tällä hetkellä se, että päättäjät ja viranomaiset antavat ristiriitaista tietoa, vähän niin kuin mittelee keskenään siitä, että kuka on oikeassa. Tulee myöskin terveysviranomaisilta ristiriitaista tietoa, onko hyvä, että onko lapset on koulussa, onko riski, että lapset harrastaa ja niin edelleen. Tällainen epäselvä viestintä lisää tätä epävarmuuden kokemusta ja se on tietenkin huono asia. No jos me katsotaan tai mietitään vähän yrittäjän olemusta, niin yrittäjiä on noin 300 000, niin jokainen on tietysti erilainen, mutta voi sanoa, että yrittäjä on usein luonteeltaan vähän niin kuin löytöreet. Sä lähdet perustamaan yrityksen, niin sä jo niin kuin astuu semmoiselle epävarmuuden tielle, että koskaan ei voi olla varma siitä, että se homma onnistuu. Ja pitää olla niin kuin hyvinkin tavallaan ketterä huovaamaan sitä liiketoimintaa uudella tavalla, kun maailma ympärillä muuttuu, jos asiakkaat muuta odottaa. Eli yrittäjän luonteeseen ja yrittämisen luonteeseen kuuluu sen uuden etsiminen, uusien mahdollisuuksien haisteleminen ja jossakin syntyy jotakin uutta. Kyllähän yrittäjät sinne sitten ensimmäisten joukossa ennättää hyödyntämään sitä tilannetta. Ja totta kai se voima, joka niin kuin pakottaa yritykset jatkuvaan uudistamiseen, niin on kilpailu. Sen takia on niin kuin kansakunnan kannalta tosi tärkeä huolehtia siitä, että vallitsee reilut kilpailuolosuhteet. Koska se kilpailu pakottaa niin kuin yritystä kehittymään. Jokainen yrittäjä tietää, että kun häviää tarjouskilpailun, se harmittaa hetken. Ja ne yrittäjät sitten, jotka täällä pysyy pitempään pelissä, ne lähtee miettimään, että millä tavalla mun pitää kehittää liiketoimintaa, jotta pärjään seuraavassa. Ja se johtaa sitten siihen, että se yhteiskunta menee eteenpäin, kun yritykset menee eteenpäin. No sitten varsinkin viimeisten kuukausien aikana on paljon puhuttu siitä, että tuleeko konkurssiaaltoa ja niin edelleen. Vielähän me ei ole nähty mitään niin kuin erityisen suurta konkurssiaaltoa tämänkään pahan kriisin keskellä. Mutta on hyvä muistaa se, että yrityksiä kaatuu aina, myöskin hyvinä aikoina. Yritystoiminnan dynamiikkaan kuuluu se, että välillä yrityksiä kaatuu. Ja sitten on tärkeää myöskin ymmärtää se, että jos yritys menee konkurssiin, tai nurin, siis tyypillisempi yrityksen lopettamisen tapahan on vain se, että yrittäjä lopettaa sen yritystoiminnan. Hän lopettaa sen yrittämisen. Hyvin se harvoin se lopettaminen tapahtuu konkurssin kautta, mutta konkurssi on yksi työkalu yritystoiminnan lopettamiseen. Joskus siihen joudutaan, se kuuluu yritystoiminnan dynamiikkaan ja se ei ole mikään häpeä yrittäjä. Sen takia on tosi olennaista se, että mahdollistetaan yrittäjän uusi alku. No jos me katsotaan sitten, miltä tämä aika tällä hetkellä näyttää yrittäjän näkökulmasta. Tässä on kuva meidän vastikään viime viikolla vai toissa viikolla julkistamasta PK-yritysbarometrista, jossa nähdään se, että saldoluku, tuo sininen käppyrä, on aavistuksen positiivisella puolella. Eli tähän barometriin vastasi 5500 yrittäjää ja voi sanoa, että valoa on nähtävissä tunnelin päässä. Mutta on pari ongelmaa. Yksi on se, että kukaan ei oikein tiedä, miten pitkä tämä tunneli on. Ja nyt sitten toinen ongelma on se, että kun näitä rajoitustoimia, joita nyt itse asiassa varmaan para-aikaa tai juuri en ole nyt katsonut, joko hallitus on tehnyt päätöksiä, kello 12 piti olla tänään kokous, niin kun näitä rajoitustoimia ja sulkutoimia pannaan päälle, niin yrittäjästä se tuntuu siltä, että se tunnelin päässä näkyvä valo sammutetaan tai ainakin niin kuin voimakkaasti himmenee. Eli kun se valo on luonut vähän toivoa siihen tilanteeseen, me ollaan nyt täällä Heinävedellä alueella, jossa tämä korona ei ole juurikaan vaikuttanut, ja täällä ehkä ne vaikutukset yritystoimintaan on paljon vähäisemmät kuin tuolla joillakin muilla alueilla, mutta siellä, missä se vaikutus on kova,
niin nämä rajoitustoimet, näiden vaikutus on tuntuu sitä yrittäjän näkökulmasta siltä, että se vähäinenkin valo, joka siellä tunnelin päässä ehkä pilkottaa, niin isketään pois, tai se ainakin hiipää. Me katsotaan tätä tautitilannetta, niin, joka on vakava. Mä en halua niin kuin millään tavalla liittyä siihen kuoroon, joka niin kuin vähättelee tätä tautitilannetta. Luotan täysin siihen terveysviranomaisten niin kuin ison kuvanäkemykseen, että tähän pitää reagoida. Tänään onneksi on ollut viikonlopun vuoksi vähän vähemmän näitä ja hiihtolomankin vuoksi näitä tautitapauksia, mutta me nähdään näistä käppyröistä. Tuolla on Hesarista otettuja kuvia tuolla ylhäällä vasemmalla. Se, että millä tavalla tämä kolmas aalto nyt näyttää tuossa niin kuin nousevan. Ja sitten tuossa alhaalla nähdään se, että miten sairaalassa olevien, tämähän on se syy, minkä takia näitä rajoitustoimia nyt tarvitaan. Sairaalassa olevien määrä kasvaa ja sitten myöskin pientä nousua on havaittavissa tässä tehohoidossa olevien osalta. Ja sen takia on tosi tärkeä tämä kuva, jonka otin myöskin saman päivän Hesarin verkkosivulta, että miten nämä rokotusohjelmat etenee. Nythän tämä on toisessa päivänä otettu kuva, niin nyt oli eilen kaksi maakuntaa jo päässyt yli 10%, Lappi ja Ahvenanmaa. Me ollaan nyt Pohjois-Karjalassa, ennen vanhaa oltiin Etelä-Savossa, että täällä Pohjois-Karjalassa on niin kuin kohtuullinen rokotustilanne. Etelä-Savossa on suurin piirtein sama tilanne, Heinävesi on siis vastikään muuttanut maakuntaa, niin täällä nähdään se, että millä tavalla tämä rokoteohjelma tällä hetkellä menee eteenpäin. Mutta yrittäjän näkökulmasta tämmöinen epävarmuus on siinä mielessä hankala asia, että se leikkaa investointia. Et kun yrittäjä miettii, että sijoittaako hän rahoja yritystoiminnan kehittämiseen, panostaako hän laitteisiin, koneisiin, tekeekö hän muita investointeja, niin hänellä pitää olla jonkun sortin varmuus siitä liiketoimintaympäristöstä, jossa hän toimii. Mitä enemmän on epävarmuutta, sitä enemmän se epävarmuus, sitä vähemmän on investointeja. Eli se epävarmuus on investointeja vähentävä tekijä. Ja me nähdään jo tällä hetkellä, että tämä PK-barometrin saldonluku, joka liittyy investointiin, niin tämä on voimakkaasti negatiivinen. Eli meidän pääoma rapautuu tällä hetkellä. Että PK-yritykset eivät tällä hetkellä investoi, ja se on erittäin huolestuttava asia. Kasvuhakuiset yritykset, niiden on pakko investoida, jotta se yritystoiminta menee eteenpäin. Ja tällä hetkellä me ollaan tilanteessa, jossa PK-yritykset investoivat niin kuin selvästi, tai investointien saldoluku on selvästi negatiivinen, eli se pääoma kuluu. Toki tässä ympäröivässä maailmassa on asioita, jotka johtaa siihen, että ei välttämättä enää tarvitse investoida samalla tavalla kuin aikaisemmin. Että jos yritys toimii vaikka kokonaan digitaalisessa ympäristössä, se pystyy lähes kaiken ostamaan palvelua, jolloin sen yrityksen ei tarvitse välttämättä investoida selvitä. Mutta yleensä monella liiketoiminta-alueella kuitenkin niitä investointeja on tehtävä, jotta ollaan jatkossakin kilpailukykyisiä ja tuottaa. No yksi asia, joka leikkaa näitä investointeja, niin on tämä jatkuva, toistuva keskustelu, joka liittyy yrittäjien verotukseen. Ollaan tässä luostarialueella, niin en tiedä uskaltaako täällä kauheasti puhua politiikkaa, mutta kun ollaan täällä kulttuurikeskuksessa, niin ehkä sen verran uskaltaa sanoa, että tämä varsinkin vasemmiston ylläpitämä keskustelu siitä, että yritysten voitonjaon verotusta pitää kiristää, vaikka tämän hallituksen alkaessa ikään kuin sovittiin siitä, että tähän yritysten ja yrittäjien verotus ei kiristy, niin tämä on asia, jolla on se seuraus, että se monen yrittäjän näkökulmasta johtaa siihen, että mietitään, että kannattaako täällä investoida ja niin edelleen. Se, että on tällainen voitonjaon verojärjestelmä, joka meillä nyt on, niin on ollut erittäin tärkeä asia esimerkiksi tämän kriisin kannalta. Tämä nykyinen verojärjestelmähän suosii siihen, että yritykset on vahvistanut taseitaan. Se on aikanaan luotu sillä ajatuksella finanssikriisin jälkeen, että yritysten taseet olisi vahvemmassa kunnossa. Ja se, että ne taseissa on ollut resursseja, niin se on auttanut monia yrityksiä pahimman yli. Eli se ei ole mitenkään huono asia. Tämä verojärjestelmä ei ole ongelmaton. Mekin nähdään siinä uudistamisen tarvetta. Mutta jos yrittäjille luodaan sellainen vaikutelma, että se yrittäjän verotus tulee kiristymään, niin se ei ainakaan lisää investointihaluja. Se on päivänselvä asia. Siksi toivon, että ne puheet loppuisivat.
No sitten on hyvä miettiä, kun pohditaan tätä yrittäjyyden kehittämistä ja yrittämisen roolia tässä yhteiskunnassa, että mihin me tarvitaan yrittäjiä. On ehkä hyvä muistaa se, että mikä se yritysten ja yrittäjien rooli tässä yhteiskunnassa on. No me tarvitaan yrittäjiä ensinnäkin luomaan hyvinvointia, erittäin paljon niistä palveluista, joita me käytämme yhteiskunnassa, niin tuotetaan yksityisen sektorin voimin. Ja niillä palveluilla on todella iso merkitys, ja myöskin sillä työllä, jota yrittäjyyden kautta luodaan, niin on todella iso merkitys tämän kansakunnan hyvinvointiin. Me tarvitaan yrittäjiä ratkomaan talouden haasteita. On päivänselvä asia, että meidän taloustilanne, meidän työttömyyden nujertaminen edellyttää kasvuhakuisia, investoivia yrityksiä ja yrittäjiä. Me tarvitaan yrittäjiä myöskin keventämään julkista sektoria. Me eletään tällä hetkellä voimakkaasti velalle, ja on varma asia se, että jossain vaiheessa korkotaso lähtee nousemaan. Me joudutaan meidän julkista sektoria ajamaan, en sano, että ajamaan alas, mutta me joudutaan niin kuin sopeuttamaan se meidän talouden voimavaroihin. Me tarvitaan yksityisiä yrityksiä tuottamaan entistä enemmän myös julkisia palveluita. Me tarvitaan sellainen yhteistyö yksityisen ja julkisen sektorin välille, joka mahdollistaa sen, että me voidaan säilyttää tämmöinen hyvinvointimalli, joka meillä on. Me tarvitaan yrittäjiä myöskin uudistamaan yhteiskuntaa. Me katsotaan tuosta oikealta näkyvistä käppyröistä se, että miten taloudellinen vapaus maailmalla on lisääntynyt, miten yhtä jalkaa sen kanssa on hyvinvointi, on niin kuin suhteellinen, absoluuttinen köyhyys maailmalla vähentynyt, niin kyllä ne kulkee käsi kädessä. Kun yrittäjyys on levinnyt maailmalla, erityisesti naisten yrittäjyys, se on nostanut miljoonia ja miljoonia ihmisiä köyhyydestä paremman hyvinvoinnin pari, ja senkin takia yrittäjyys on tosi tärkeä asia. On hyvä myöskin miettiä sitä, että minkälainen maa on hyvä yrittää. Minkälaisia asioita meidän pitää kiinnittää huomiota, kun me rakennetaan yrittäjyysyhteiskuntaa. Ensimmäinen lähtökohta on se, että se maa on vapaa ja vakaa. Eli yrittäjyys niin kuin kasvaa vapaudesta. Elinkeinon vapaus on tosi tärkeä osa tätä hyvää yrittäjyysyhteiskuntaa, mutta ei vain elinkeinon vapaus, vaan myöskin mielipiteen vapaus, kansanvalta, demokratia ja niin edelleen. Ne ruokkii toisiaan. Myöskin vakaus on tosi tärkeä asia. Vapaudessa ja vakaudessaan Suomi on yksi maailman parhaita maita. Reilu kilpailu tosi tärkeä asia, tästä puhuin. Se, että me olemme osa avoimia markkinoita, on tosi tärkeää, että suomalaisilla yrityksillä olisi pääsy mahdollisimman laajalti maailman markkinoille. Ja tässä mielessä se, että me ollaan osa Euroopan unionia, on yritysten kannalta tosi tärkeä asia. No sitten ymmärrämme sen, että kun puhutaan tämmöistä suomalaista hyvinvointiyhteiskunnasta, niin se edellyttää tietyn tasosta suhteellisenkin korkeaa verotusta, mutta siitä huolimatta meidän pitää koko ajan niin kuin ymmärtää se, että se verotus ei saa olla liian kireä. Syö niin kuin happea talouden kasvulta ja taloudellista toimeliaisuudelta, jos on liian kireä verotus. Ja me Suomessa aletaan olla jo sillä niin kuin sietorajalla, ellei ole paikoin sitä ylitetty. Korkea osaaminen, tosi tärkeä asia. Oikeusvaltio, jossa ei ole korruptiota, että kun me mennään asioimaan viranomaisten luokse, niin meillä ei tarvitse olla niin kuin ruskeita kirjekuorta takataskussa, on tosi tärkeä asia. Se, että kohdellaan yhdenvertaisesti kaikkia kansalaisia yrityksiä, tässä meillä on parantamisen varaa. Toimivat työmarkkinat, tosi tärkeä asia, tässä meillä on parantamisen varaa. Julkinen sektori ei tunkeudu joka paikkaan, tässä meillä on parantamisen varaa. Meillä on erittäin laajalle levittäytynyt kunnallinen elinkeinotoiminta Suomessa. Toimiva infra, tosi tärkeä asia. Palaan tässä esityksessä kohta tähän monipaikkatyöhön ja etätyöhön. Toimivat rahoitusmarkkinat, se, että yritys saa lainaa silloin, kun se tarvii. Palkitaan riskiottamisesta. Pienikin yritys voi pärjätä. Ylisukupolvisen vastuun kantaminen. Tällä tarkoitan yhtäältä sitä, että kannetaan vastuuta tästä meidän luonnosta ja ilmastosta. Kyllä yritysten ja yrittäjien pitää olla niin kuin eturintamassa, kun me esimerkiksi taistellaan ilmastonmuutosta vastaan, päivänselvä asia. Mutta se tarkoittaa myöskin sitä, että me kannetaan taloudellista vastuuta. Ei ole niin kuin ylisukupolvisen vastuun kantamista elää kohtuuttomasti velalle, velkaa ottaen ja ikään kuin jättää tuleville sukupolville, paitsi tuhoutunut luonto tai tuhoutuva luonto ja ilmasto, mutta myöskin sitten kohtuuton velkalasti. Ja sitten tosi tärkeä asia, joka on tämän koronakriisin aikana
korostunut on se, että siellä saa ajoissa apua. Yrittäjä tarvitsee apua ja myöskin sitä apua saa. Ja niin kuin täällä olevat yrittäjät hyvin tietää, niin Suomihan ei ole mikään huono paikka yrittää, vaan hyvä. Me ollaan maailman tilastoissa ihan kärkipäässä. Tuossa on pari vertailua. Toinen on The Global Entrepreneurship Index, jota tämmöinen The Global Entrepreneurship Foundation ylläpitää. Suomi on siellä 11, samalla siellä Ruotsin kanssa. Kun katsotte tuota maalistaa, niin näette, että se on lista vapaita ja vakaita maita. Amerikkakin kannattaa vapaaksi ja vakaaksi vielä lukea, vaikka siellä vähän turbulenssia on ollutkin. Tuossa oikealla on sitten maailman talousfoorumin The Global Competitiveness Index, ja sielläkin me ollaan sattumoisin samalla siellä 11. Eli me ollaan, Suomi on hyvä paikka yrittää, mutta meillä on toki tässäkin parantamista. Yrittäjyys on tällä hetkellä isossa muutoksessa, jos me katsotaan sitä ikään kuin ympäristöä, jossa yrittäjät toimii, on tätä epävarmuuden lisääntymistä havaittavissa ainakin tällä hetkellä. Toivottavasti me tästä pandemian aiheuttamasta epävarmuudesta kohta päästään. On päiväselvä asia, että ilmastoasiat tulee nousemaan niin kuin vahvemmin esille. Digitaalisuuden vauhdittaminen, jota tämä koronakriisikin on vienyt eteenpäin. Kaupungistumisen jatkuminen, työvoimapula eri puolilla, eri aloilla, monipaikkaisen työn lisääntyminen, keskustojen elinvoima hiipuneen. Tämä koronakriisi on ollut tässä mielessä Helsingin keskustan yrittäjällä aika dramaattinen asia. Ensiksi tuli matkustusrajoitukset, jotka vei turistit, ja sitten tuli tämä etätyösuositus, jotka vei ne työntekijät, jotka ovat tottuneet tekemään työtä, ja ne työpaikat on siellä Helsingin keskustassa, jotka yhtäkkiä eivät enää asioi lounastunnilla tai työpäivän jälkeen siellä keskustan liikkeessä, vaan siellä kaupungin laitamilla, missä asuvat, tai sitten vapaa-ajan asuntopaikkakunnilla. Palvelualojen etämaahanmuutto, se, että moni yritys on huomannut, että niitä yrityksen töitä voidaankin tehdä siellä kotona tai mökillä, niin ne huomaavat senkin, että ainakin osa niistä voidaan tehdä myöskin maissa, jos on halvempi työvoima. Eli me tullaan näkemään tämmöistä palvelualojen etämaahanmuuttoa. Meidän kilpailukyky on rapautunut, ja sitten mä näen tarvetta tähän julkisen ja yksityisen uuteen liittoon ja yhteistyön kasvuun. No, tämmöisen maailman keskellä sitten myöskin yrittäjyys muuttuu. Nostan muutaman asian. Yksinyrittäjien määrän kasvu. Suomeen on tullut 2000-luvulla 3-4000 uutta yksinyrittäjää per vuosi. Mutta me tiedämme sen, että itse asiassa hyvin harva yksinyrittäjä on yksinyrittäjä. Vaan tyypillinen yksinyrittäjä on verkostoyrittäjä, joka yhdessä muiden yksinyrittäjien kanssa erilaisissa kombinaatioissa sitten palvelee niitä asiakkaita. Ja me nähdään se, että tämmöistä niin kuin pienyritysten työnantajuutta korvaa yhä enemmän tämmöinen yksinyrittäjien verkostoyrittäjä. Yrittäjien ikääntyminen, tästä me kerrottiin viime viikolla, Suomessa on tulossa lähimmän 5 vuoden aikana osittain ikääntymisen takia, varmaan muistakin syystä, 85 000 yritystä omistajavaihdostilanteessa. Jotta nämä työpaikat ja yritykset säilyy, kaikki ei varmasti säily, niin me tarvitaan todella paljon uusia yrittäjiä. Ja hyvin harva näistä uusista yrittäjistä löytyy sieltä yrittäjän perheestä. Et voi sanoa, että melkein jokaisen, jolla vähänkään yrittäjyyden poltetta, niin pitäisi miettiä, on työuraa vielä jäljellä, että voisinko mä ruveta yrittäjäksi. Onko joku semmoinen yritys, josta joku haluaa luopua, jota mä voisin jatkaa. Kasvuyrittäjyyden merkityksen korostuminen. Työnantajayrittäjyyden arvon korostuminen, vaikka edusta yrittäjäjärjestöä, niin en ole sitä mieltä, että meidän pitäisi saada mahdollisimman paljon Suomeen yrittäjiä, vaan tarvitaan terve tasapaino yrittäjien ja työntekijöiden välillä. Mutta tällä hetkellä se yrittäjän, varsinkin pienen yrittäjän työllistämisen riski on niin suuri, että me nähdään, että alle 10 hengen työnantajayritysten määrä vähenee. Ja se ei ole terve tilanne, koska me tarvitaan myöskin pieniä työnantajia. Entistä useampi yrittäjä on taloudellisesti ahtaalla. Voi sanoa, että yrittäjät on sellaista porukkaa, jotka on hyvin usein verotilastojen sekä ylä- että alapäässä. Ja tämä koronakriisi on tehnyt tämän niin kuin todella niin kuin vahvasti näkyväksi. Ja sen takia on ollut tosi tärkeä asia, että esimerkiksi on luotu tämä yrittäjän työttömyysturva. Että jos yrittäjät on hävinnyt kaikki asiakkaat, niin hän on saanut ikään kuin tämän yrittäjän perusturvan 725 euroa suurin piirtein kuukaudessa, että selviää lopettamatta sitä omaa yritystoimintaa, jotta se yritys on sitten ikään kuin odottamassa, kun tämä kriisi menee ohi ja sitä tilannetta, että päästään taas liikkeelle.
yrittäjän palkansaajan raja hämärtyminen. Meillä on noin 30 000 suomalaista, jotka on yhtä aikaa yrittäjän palkansaajan, joko osan aikaa. Maaseudulla varsinkin heitä on aika paljonkin, että he saattavat tehdä osa vuotta jollekin hommia niin kuin palkollisena ja sitten osa vuotta tehdä sitten yrittäjänä työtä. Nuorten yrittäjyysinto on kasvanut. Maahanmuuttajayrittäjien määrä on lisääntynyt. Heitä on noin 10 000 tällä hetkellä. Ja sitten tällä hetkellä juuri me todistetaan tätä yrittäjyysinnon kovaa koetta. Jos me katsotaan sitten näitä tilastoja, niin me nähdään tästä, että tämä alempi viiva kertoo, miten työnantajayrittäjien määrä on kehittynyt. Eli 2000-luvulla se on pysynyt hyvin samana, tuossa 80 ja 90 000 välillä. Mutta jos me mennään 70-luvun alkuun, niin meillä oli noin 40 000 työnantajayrittäjä. Eli sieltä on kyllä lisääntynyt työnantajayritysten määrä, mutta viime aikoina se määrä ei ole itse asiassa 2020 se jopa laski. Mutta tuo yksi yrittäjien määrä on tuolla kasvanut. No sitten me katsotaan, että mihin työpaikat syntyy, niin tämä on kiinnostava kuva, että me nähdään, että tuohon 20 tai sanotaan 10-250 hengen yrityksiin syntyy eniten työpaikkoja, mutta mä kehystin tuon mikroyritysten ryhmän, eli tuon 1-9 hengen ryhmän, johon kuuluu 93% suomalaisista yrityksistä, 270 000 firmaa. Ja sinne on syntynyt 2000-luvulla 4500 uutta työpaikkaa. Ja tämä on tosi niin kuin vakava asia. Minkä takia on rakennettu semmoinen yhteiskunta, jossa sen pienen yrityksen on todella hankala, melkein kohtuutonta niin kuin lähteä palkkaamaan ketään. No sitten yksi huolestuttava piiri on se, että tämä on myöskin barometrista tämä tulos, että miten kasvuhakuisten yritysten määrä vähenee. Kasvuhakuiset yritykset työllistävät ja investoivat. Meillä on tippunut kasvuhakuisten yritysten määrä noin 10% viimeisen 3 vuoden aikana noin 50 noin 40. Ja tämä on huolestuttava asia. No vielä sitten hyppään tähän koronaan sen verran, että kuinka moni yrittäjä aikoo tai uskoo selviävänsä tästä koronakriisistä. Noin 80-90% uskoo selviävänsä. 60% on suurin piirtein. Tämä on nyt viimeisin luku lokamarraskuusta, on varma, että selviää, 30% on epävarma, ja kaatumista sitten pelkää noin 5%, eli noin 15% yritys. No sitten lopuksi mä haluan muutamansa sanan vielä niin kuin pysähtyä tämän monipaikkatyön äärelle, koska tämä on niin kuin kiinnostava yrittäjyyttä ja työelämää muuttava tekijä. Voi sanoa, että tämmöisellä Heinäveden kaltaisella paikkakunnalla, missä on melkein 2000 kesämökkiä, tai vapaa-ajan asuntoa, niin tämä on niin kuin tosi iso juttu. Ja erittäin iso juttu tämä on Etelä-Savon kannalta, jossa on noin 50 000 vapaa-ajan asuntoa. Et Etelä-Suomessa ja Varsinais-Suomessa noin 50 000 vapaa-ajan asuntoa kummassakin. Suomessahan on kaikkinensa noin 500 000. Mutta tämä ei ole vain asia, joka koskee vapaa-ajan asuntopaikkakuntia, vaan tämä on asia, joka koskee tietysti kaikkia paikkakuntia, koska niitä töitä siirrytään tekemään sieltä työpaikalta omaan kotiin. Tai jonnekin muualle. Me kysytään, että kuinka moni on ollut etätöissä, niin suomalaisista noin 1,1-1,2 miljoonaa suomalaista on tehnyt etätöitä, eli noin puolet työelämässä olevista. Ja eniten niitä on tehneet johtavassa asemassa olevat ja toimihenkilöt. Eli nyt meillä on niin kuin todella paljon kokemusta etätöiden tekemisestä. Tämä ei ole niin kuin enää mikään pikkujuttu, että meillä on tehty niin paljon etätöitä, että me jo tiedetään, että mitä se etätyön tekeminen on. Ja sitten kun me katsotaan vähän toisesta näkökulmasta, tässä nyt näkyy sen, että mitä isompi firma, sitä enemmän on tehty etätöitä, ja erityisen paljon etätöitä on tehty järjestöjen ja valtioiden työtehtävissä. Ja tämä on ihan ymmärrettävää, kun kuntien palkolliset on usein koulussa tai sairaalassa. Ne on semmoisia paikkoja, että sitä etätöitä on hankalampi tehdä. Tai yrityksissä remonttimiesten pitää olla työmaalla, kaupassa pitää olla myyjiä ja niin edelleen. Se ei ole se etätöiden tekeminen samalla tavalla kuin mahdollista kuin vaikka nyt yrittäjäjärjestössä. Vaikka Suomen yrittäjissä meillä on noin 70 työntekijää siellä, niin tilanne on tällä hetkellä se, että normaalipäivänä meidän toimistolla on 5-10 ihmistä töissä. Ja työntekijät, mä en edes tiedä missä ne on. Yksi on veroasiantuntija, teki pitkää hommia Ilomantsissa. Mäkin olen tehnyt paljon tuosta Lapin läheltä kesäpaikalta. Ja voi sanoa, että meillä ei ollut mitään ongelmia. Meidän hommat on sujunut niin kuin ihan
välillä tuntui, että jopa paremmin kuin normaaliolossa. Me muutettiin 1804 504, ja sielläkin on nyt ollut melkein niin kuin 104 per henkilö käytettävissä tila. Missä näitä etätöitä on tehty? Kotona on tehnyt, tässä on siis kaksi lukua tästä jo, eli toi tummempi on tämän vuoden tammikuulta ja vaaleampi on syyskuulta viime syksyltä. Niin melkein 100% on tehnyt kotonaan, mutta myöskin viidennes on tehnyt vapaa-ajan asuntoa. Eli hyvin moni on, jos me lasketaan viidennes, niin se tarkoittaa työvoimasta melkein 500 000 ihmistä. Et kyllä meidän vapaa-ajan asunnoilla on ollut todella paljon etätyöntekijöitä. Että kyllä tämä on niin kuin esimerkiksi Etelä-Savon kannalta, niin kuin täällä tiedetään monessa kunnassa, niin se on todella iso juttu, että niitä etätyöntekijöitä on ollut näin paljon. No kuinka paljon sitten on tehty etätöitä, niin melkein puolet on ollut koko ajan, siis näistä 50%, jotka on tehnyt etätöitä, niin heistä noin puolet on ollut koko ajan etätöissä. Eli me laskettiin, että keskimäärin etätöitä on tehty viime vuonna noin 70 etätyöpäivää. No kuinka paljon on säästetty työmatka-aikaa, niin yli tunnin päivässä on säästänyt melkein 30% etätyöntekijöitä. Ajatellaan, että yli tunti päivässä säästyy aikaa johonkin muuhun kuin siihen, että istut autossa tai ratikassa tai juuri. Ja me laskettiin niin kuin suuruusluokkatasolla, että meillä on säästynyt niin kuin työmatka-aikaa noin 2,75 miljoonaa vuorokautta tämän etätyörevohkan aikana. Tämä on jo asia, jolla on myöskin jotain ilmastollisia vaikutuksia. No mitä nämä etätyöt on sitten vaikuttanut? Tässä on sitten kysytty näitä eri näkökulmia. Mä muutaman asian tuolta nostan. Työtyytyväisyys. 45% sanoi, että työtyytyväisyys on lisääntynyt ja 18% sanoi, että työtyytyväisyys on vähentynyt. Eli selkeästi enemmän on työtyytyväisyys lisääntynyt kuin vähentynyt. Työn tuottavuus. Miten etätyöntekijät, tässä siis haastatellaan työelämässä olevia. Miten etätyön tekeminen on vaikuttanut tuottavuuteen? 40% kokee, että oma tuottavuus on parantunut. Ja 17% kokee, että se on heille. Eli selkeästi koetaan, että ihmiset on etätöissä tuottavampia kuin normaali työntekemistä. Stressi. 23% sanoi, että stressi on lisääntynyt ja 36% sanoi, että stressi on vähentynyt. Eli tästä voi suoraan sanoa sen, että etätyö on työntekijöiden mielestä lisännyt työtyytyväisyyttä, tuottavuutta ja vähentänyt stressiä. Erittäin merkittäviä niin kuin positiivisia juttuja. No sitten, jos katsotaan vähän, miten eri ikäryhmissä tämä etätyö on vaikuttanut, ja tämä on tärkeä asia. Tämä tuottavuuskokemus on ollut kaikkein heikoin nuorimmassa ikäryhmässä. Ja tämä on niin kuin siinä mielessä tärkeä asia, ja tämä on ymmärrettävä. Se nuori ihminen tarvitsee niin kuin enemmän sitä ohjausta ja johtamista kuin se työtehtävänsä niin kuin sisällä oleva kokeneempi työntekijä. Samoin nuorilla perhearkeen liittyvät ongelmat ovat niin kuin, heillä on niitä enemmän myöskin työarkeen liittyviä ongelmia kuin vanhemmat. No haluttaisiko sitten etätöitä tehdä jatkossa? Niin puolet suomalaisista sanoo, että lähes 3/4 suomalaisista sanoo, että haluaisi tehdä etätöitä jatkossa. Yli 70%. Et se tarkoittaa siis lähestulkoon 2 miljoonaa suomalaista. Mutta 20% näistä tietää sen, että he haluaisivat, mutta he eivät voi tehdä niitä etätöitä sen työtehtävän takia. Opettajan pitää olla koulussa, myyjän kaupassa, kokin ravintolassa ja niin edelleen. Mutta puolet myöskin voisi tehdä niitä etätöitä. 15% haluaisi, eli noin 350 000 haluaisi tehdä koko ajan etätöitä. Ajatelkaa, 350 000. Ja 36% haluaisi tehdä osan viikosta etätöitä. Ja tämä osa viikosta, tämmöinen hybridityö, välillä ollaan työpaikalla, välillä ollaan etätöissä, niin tämä tulee olemaan niin kuin se tulevaisuus. Iso juttu. No sitten. Eli tässä nyt näkyy sitten se, että miten eri tehtävissä, eli tässä korostuu tämä järjestövaltiot ja myöskin sitten isommat firmat, joissa tehdään enemmän näitä etätöitä. Sitten katsotaan tästä aikaisemmasta vielä, että miten tämä esimerkiksi ikäryhmittäin jakaantuu, niin kaikkein eniten etätöitä haluaisivat tehdä 30-44-vuotiaat, eli tavallaan niin kuin tätä ruuhkavuosia elävät ihmiset, ja sitten se, ja kiinnostavaa, niin se vähän vähenee, kun mennään tuonne ikääntymään.
vanhempiin ihmisiin. Tosin sitten ikääntyneimmät ovat kaikkein tyytyväisimpiä. Sen takia mä uskon, että kun puhutaan tästä ikääntyneiden ihmisten niin kuin työssä jaksamista, tämä etätöiden lisääminen on yksi merkittävä tekijä siinä. No missä niitä etätöitä sitten tekisi, jos niitä voi tehdä, niin kotona noin 70% työpaikalla, välillä siis monipaikkatyötä tässä kysytään, noin 60% työpaikalla ja noin 5% sitten vapaa-ajan asuntoa. No sitten vielä muutama lisäväittämä, joka liittyy siihen niin kuin työn olemukseen. Kysytään, että etätyö, tai väittämä on esitetty, että etätyö on vaikeuttanut työ- ja vapaa-ajan erottamista. Noin 60% kokee sen, mikä on ihan ymmärrettävää. Että sehän vaatii aivan toisenlaista niin kuin oman työn johtamista, jos sä teet samassa tilassa töitä ja vietät vapaa-ajan. Että sä osaat oikeasti niin kuin lopettaa sen työn tekemisen. Se myöskin tarkoittaa, niin kuin vaatii toisenlaista johtamista esimiehille. Etätyö on vähentänyt työajan merkitystä, lähes 60% ajattelee näin. Ei mua esimerkiksi kiinnosta. Mä joudun tietysti ja me joudutaan viranomaisille raportoimaan ja seuraamaan meidän työntekijöiden työaikoja. Mutta ei meitä niin kuin oikeasti kiinnosta, että milloin ne ihmiset niitä töitään tekevät. Kunhan he tekevät. Toki on tämmöisiä asiakaspalveluasioita, joita pitää tehdä työajalla, mutta työajan merkitys vähenee. Mutta sitten kun tässä esitettiin väittämä, että etätyö on vähentänyt johdon ja esimiesten merkitystä, niin näin ei ole käynyt, vaan päinvastoin johdon ja esimiesten merkitys etätyöaikana on kasvanut, ja tämä on hyvin niin kuin tärkeä. Ja tässä sitten, jos katsotaan näitä ikäryhmäkohtaisia eroja, niin erityisesti, no tässä on mielenkiintoista se, että kysyttiin, että onko etätyö vähentänyt sitoutumista työnantajaan, niin yleensä ei, paitsi nuorilla. Eli nuorilla tämä sitoutuminen työnantajaan heillä se on löyhentänyt tämä etätyö. No sitten lopuksi ihan viimeisenä asiana muutama johtopäätös tästä tilanteesta. Tämä monipaikkatyö on tullut jäädäkseen osaksi työelämää. Se näyttää lisäävän tekijöiden työtyytyväisyyttä, työn itsenäisyyttä ja tuottavuutta, mitkä on erittäin positiivisia muutoksia. Ei ole mahdotonta se, että tämä Suomeen kaivattu tuottavuusloikka voi syntyä niin kuin tämä monipaikkatyön kasvun kautta. Suuri osa työnantajista suhtautuu monipaikkatyöhön myönteisesti, mutta se edellyttää toisenlaista johtamista kuin se johtaminen, jota on tehty silloin, kun ollaan samassa tilassa porukassa. Se korostaa esimiesten roolia erityisesti nuorten työntekijöiden ohjaamista. Tämä monipaikkatyön kasvu on todella iso mahdollisuus tämmöisille mökkipitäjille, niin kuin Heinävesi tai mökkimaakunnille, niin kuin Etelä-Savo. Pohjois-Karjalassakin varmaan aika paljon kesämökkejä, mutta en osaa sanoa miten. Kuopiossa esimerkiksi on melkein 10 000. Eli se on aika iso määrä, jos muistan oikein. No sitten nämä kaupunkien keskustojen yrittäjät, nämä on tämän etätyön kasvun myötä, varsinkin Helsingin keskustassa, niin ahtaalla. Millä tavalla keskustojen elinvoima voidaan säilyttää tässä uudessa tilanteessa on iso kysymys. No, tällä monipaikkatyöllä tulee olemaan isoja vaikutuksia toimistomarkkinaan, mutta myöskin asuntojen kysyntä. Eli 10% kokee tarvitsemansa isomman kämpän esimerkiksi. Ja tämä tulee johtamaan siihen, että entistä enemmän keskustellaan siitä, että pitäisikö meillä olla mahdollisuus olla kahden kunnan kansalainen. Eli jos sulla on täällä vapaa-ajan asunto tuolla Palokissa, että voiko sä olla niin kuin myöskin Heinäveden kuntalainen ja sitten samalla vaikka espoolainen, jos asuu osan vuodesta Espoossa. Tämä on se kysymys, joka meillä varmasti sitä enemmän nousi esiin. Kiitos puheenjohtaja. Joo, kiitoksia. Tämä oli mielenkiintoista. Tähän etätyöteemaan varmaan palataan viimeistään paneelikeskustelussa paljon enemmänkin. Katsotaan, onko tuolla yhtä. Tuolla on. Ei ole viesti. Tuli tässä mieleen yksi oma kokemus. Tarkoitus tästä, mä yhden kolumnin Savo-Suomiin tästä kirjoittanut. Tässä kirjoittaa karjalaisia, että mä voin kirjoittaa saman melkein. Tuosta etätyöstä, mä itse tehnyt etätyötä vähän yli 20 vuotta, tai no, reilusti yli 20 vuotta. Mä tuossa 15 vuotta sitten, kun tulin paluumuuttajana Heinäveelle, silloin jo yrittäjänä, vähän kun oli pikkusen huoli, että mitenkä työt jatkuu, niin sitten ihan vähän huvin vuoksi katsoin työpaikkailmoituksia. Tuli Joensuun yliopiston Joensuun yliopiston tiedottajaa,
Mä sitten soitin viestintäpäällikölle ja kysyin vaan, tuota, että miten se, että pystyykö sitä työtä tekemään yhtään etänä. Sitten siellä vähän huokas syvään ja sanoin, että periaatteessa ja käytännössä ei. Meillä on täällä läsnäolopakko. Ja mä sitten tuota, lämpimikseni puhuin siinä sitten vielä vähän jotakin ja totesin, että tämä oli kyllä tässä. Et sanotaan, että jos on näin luova yhteisö kuin yliopisto ja siellä on läsnäolopakko, niin siinä on jotakin, se on, niin kuin, se on jotakin niin sairasta, että mä en halua olla missään tekemisissä semmoisen kanssa. Silloin alkaisin miettimään tätä koko tätä, niin kuin tätä läsnäolopakko-sanaa, että miten se on niin kuin täysin järjetön tavallaan, koska tämän, kun itse on paljon esittävien taiteiden ja muuten kanssa tekemisissä, läsnäolo tarkoittaa nimenomaan sitä, että ollaan läsnä, se ei ole paikalla olemista, vaan se on henkistä läsnäoloa. Ja tämmöinen läsnäolopakko nimenomaan tuottaa niin kuin semmoista fyysistä tuota paikallaoloa, jossa ei kuitenkaan olla läsnä. Mutta tuota, mä en tiedä, mikä lienee nyt. Nyt siellä on varmaan niin kuin tuota, Itä-Suomen yliopistossa lienee läsnäolokielto tässä vaiheessa. Tuota, mut sillä tavalla tämä on mielenkiintoinen, ei tässä tämä tilanne, että kun tehdään etätöitä, niin se, niin kuin se läsnäolo on mahdollisesti niin kuin lisääntynyt monessa paikassa. Tuota, no, tuolla on pari tuota, jotka haluaa tulla mukaan. Joo. Onko nyt tässä vaiheessa kommentteja tai kysymyksiä? Onko? Tuomalla on. Tule vaan tänne. Joo, Tuomo Riihimäki, Rovajärvi Suomi puolesta täällä olen paikalla. Kiitos hyvästä esityksestä. Toimin myös yrittäjänä kyläkauppina Vehmersalmella, mutta akateemista olen tulevaisuuden tutkija taustalta, niin opiskelu enimmäkseen ulkomailla. Tämä epävarmuus tosiaan kuuluu yrittämiseen ihan olennaisesti. Myös äitini oli yrittäjä ja kaikki hänen sisaruksensa oli yrittäjiä. Isän puolta taas kaikki lähes vuosi sanoi, oli akateemisia ja ovat edelleenkin tietysti monet siellä. Ja näiden kahden maailman yhdistäminen voisi olla sellainen aika hyvä juttu. Se ei ole ihan helppoa. On erilaisia mentaliteetteja, mutta toisaalta itseni kaltaisia hybridejäkin on alkanut tulla entistä enemmän. Sovelletaan monia molempia asioita. Tuo luovuus, minkä Mikko mainitsi, niin yhdistää molempia, jos sen oikein oivaltaa. Tuossa mietin epävarmuusasiaa ja miten tästä nyt saataisiin sitten jotain sellaista hyötyä ja saataisiin jotain tässä tilanteessa nyt ratkaistua. Tuli mieleen, kun olin tuolla Britanniassa 15 vuotta ja mä en voi kaikkia yksityiskohtia kyseistä työstä kertoa, mutta toimin siellä oikeusministeriön alaisuudessa. Mulle perustettiin oma virka siihen kuuluiseenkin päihde kuntoutusta ja osana sitä sitten aloin kehittää sellaista menetelmää, että kun huomasin, nämä oli vankeja, nämä kaverit, ja huomasi, että monet oli päätynyt vankilaan sen takia, että he oli elänyt sellaisessa jännässä kuplassa. Sellaisia 30-kymppisiä kavereita, 20-kymppisiä kavereita, ja he oli elänyt kadulla paljon, oli tottunut käyttämään nettiä koko ikänsä, ja heillä oli syntynyt käsitys, esimerkiksi väkivallasta monille oli syntynyt käsitys siitä, mitä hän oli nähnyt. Hän oli siis koko ikänsä nähnyt tietysti paljon tappeluja ja ampumisia ja muita, kuten me kaikki on nähty televisiosta ja sarjakuvista ja muusta mediasta. Mutta tästä oli jotenkin syntynyt heille semmoinen idea, että ei se oikeasti satu niin paljon. No sitten totesi vankilaan jouduttu, että näköjään siitä olikin enempi haittaa kuin mitä he kuvitteli.
Ja siitä mulle tuli sellainen oivallus, että he oli elänyt tätä median todellisuutta ja se on rakennettua todellisuutta. Mutta heillä on oikeastaan koskaan oivaltanut, että se on rakennettua todellisuutta. Ja sitä voi olla vaikea uskoa, jos nyt on itse käynyt kouluja ja muita, mutta Britanniassa esimerkiksi lukutaidottomuus vankien joukossa on sitä luokkaa, että noin 20% vangeista ei osaa muuta kuin ehkä otsikon lukea sanomalehdistä. Se on suunnilleen se, minkä he osaa lukea, sen perusteella he tekevät päätöksensä asioista. Niin me alettiin sitten vetää sellaista ääneen lukemiskurssia. Siihen yhdistettiin sitten elokuvien katselu. Joo, eli nämä kaksi asiaa kun yhdistettiin, niin saatiin sitten sellainen, että he alkoivat oivaltamaan, että he pystyvät ihan samalla lailla kuin nämä käsikirjoittajat ja samalla lailla kuin nämä kirjoittajat, niin hekin pystyvät sitten rakentamaan sitä omaa todellisuutta, eli vaikuttamaan siihen. Ja tässä niin kuin se idea, mitä voisi olla se, että jos tämmöistä käsikirjoittamista, oman elämänsä käsikirjoittamista ihmiset tekisi vähän enemmän, niin he tulisivat ehkä enemmän tietoiseksi siitä, missä he on nyt ja mihin he voisivat mennä. Joo, hyvä. Katsotaan se, että Suomen kautta ei tullut yhtä. Täällä kaikki tuottaa pöytää täällä tai kännykkää. Eli kukaan ei ilmeisesti tässä vaiheessa halua sanoa yhtään mitään. Pertti haluaa. Joo. Kiitän ensinnäkin Mikaelia tuosta puheenvuorosta. Kun minä olen jo vanha mies, niin minä niin kuin katselen tätä, että miten tätä yritystoimintaakin ohjataan eri tavoille. Ja aivan selvästi täytyy nyt kehua ja sanoa, että edustat jotain uutta sukupolvia siinä, miten katsotaan sitä sektoria ja sitä toimialaa. Mutta samalla minä sanoisin, että tämä on niin kuin sellainen avoin kysymys, jossa kenties vieläkin niin kuin sanotaan tämmöisiä luovempia ratkaisuja ja tutkimukseen perustuvia ratkaisuja olisi hyvä käydä. Ja nyt kun olemme täällä itäisessä Suomessa ja mainitsit kaksi asiaa tuossa loppuvaiheessa, tämän monipaikkatyön ja yritysten tämä tulevaisuuden optioiden tukeminen. Minusta nämä ovat erittäin hyviä esimerkkejä, joissa tarvittaisiin niin kuin semmoisia uuden tyyppisiä tukitoimenpiteitä, uuden tyyppistä niin kuin aloitteellisuutta. Ja erityisesti se, että täällä, vaikka ollaankin syrjässä, monen alan yrittäjät, näitä vanhoja sektoreita, metsätalous, monet muut, niin ne on ajettu kyllä ne yrittäjät aika tiukkaan, niin kuin sanotaan, tämmöiseen sapluunaan, tämän ulkoa tulevan ja suurten rakenteiden kautta tulevan kilpailun kautta. Ja ne ovat niin, niin pahassa jamassa, että niille ei jää kerta kaikkiaan aikaa ajatella niitä tulevaisuusoptioita. Niillä ei ole aikaa haaveiluun, niillä menee vaan siihen, niin kuin sanotaan, tämän kilpailussa mukana pysymiseen se pääasiallinen. Ja nyt kuitenkin, jos nyt ajatellaan tämmöisiä suuria kysymyksiä, vaikka tämän pandemian tai ilmastokysymyksen herättämät kysymykset, kyllähän se puree, jos mikä, niin erityisesti metsäsektori. Metsäsektorin niin kuin tämmöiseen kokonaisstrategiaan ja miten nämä pienyrittäjät ja yrittäjät ylipäätänsä selviävät tämmöisten suurten puufirmojen ja jättien niin kuin määrittämässä kentässä. Minä oletan, että rakennustoiminnassa ja monessa muulla alalla on vähän samanlaisia piirteitä, että on löydettävä uudella tavalla tämä pienyritysten ja tulevaisuusoptiot näissä rakenteissa. Ja siihen minusta esimerkiksi niin kuin kunnat tai suuryritykset voisivat niin kuin lahjoittaa resursseja, jotta sitä voisi sitä kehitystoimintaa tehdä. Ei tee olla muita. Ei ole käsiä pystyssä nyt. Tuo on tässä mielenkiintoinen, mitä
direkti mainittamaan metsäsektorin, että siis sehän on esimerkiksi tämmöiset, sen alan yritykset ei siis kuulu koronatukien piiriin ollenkaan, eikä myöskään, eikä myöskään saa niin kuin elyn tukiakaan esimerkiksi metsäteollisuus, että siellä on kyllä varmaan moni aika pahassa raossa tässä tilanteessa.